Ton ku ässä ohi kohtaa, joten skippa jaami himaa jumittaa, jumittaa. Joten skippa se hyvät frenditä. Sä nähdään missä pihas lepään turhaan isosiskon kanssa. Min unohtaa, mä skeittaa, mutta Tommia ei kiinnosta. Tommia mä kaupungilla taas illat keittämään. Ku ässä täällä hima huvittaa, joten hei, tehdään mitä tumittaa. Vetää alle mä parastaan. Toistuviin rikoksiin syyllistyneet maahanmuuttaja Robin! postimerkki perseeseen ja ulos maasta. Äijä